tässä Windows 10 asennellessa. Tää kissa kahtoo. Sitäkö se kahtoo? Oi, oi, oi. No. Lankua kesto inistaa. Jokosta ei, ei. Gayport. Tästä. Laitaanko russia, niin on helvetin hyvä sitten. GF. Finnish with Sami. Kukahan Sami se on? Inistaa. Install. Se on tämä pro-tip, kun kasviota teette, niin tietokoneen poistoilimaa voi tehdä laittaa, niin kyllä kuule itseä apinan raivoa. Syyköhän tuo kissa tuon? Leikkisikö se tuolla hiiren kursorilla? Älä mene! Ai niin, install Windows and keep files. Ahetaan puhas Windowsin. Sehän menee tuonne 55.8 gigatavun asemalle ja formatoidaan se. Kyllä, että on menossa mihinkään. Niin, et ainakaan tänne päin. Rapsutaan sut. Sua pois pääse. No niin, ja heti saatana. En oo ehtinyt 3 minuuttia Windowsia käyttää, niin virheitä tulee. No, ne kuitenkin suostu sen tekee hiljaa. Mitä nyt se satanakissa menee? Mun painaa resettinappia mun toisessa kanassa. Et koske sinne. Vittu. Niin. Niin. Joo, ositus kunnossa. Turpana. Tyyne, nyt vittu on menossa mun olut tölkillä. Nostan tän tölkiin sulle sinne ylös. Pirkeleen kissa! Jumaleissön tyyne! Säätänä mun... Vittu porvareista porvarein DVD-levy. Jumaleissa, mä oon vaalinut, että siinä ei oo yhtään ainoa naarmuja. Miten se näyttää sitä kivota? Tyyne. Perkele. Tää kiusata kissa, että tää viltti pois, että ei pääse muroa, voi valittaa, että mun arvokas putkeen näyttää räjähtää, kun justiin siinä kohdalla, missä ei oo nyt jäähdytysreikkiä, on tommonen kissa justiin se johon päällä, missä tulee 30 000 voltia. Kissa tykkää sähköstä, no niin sähköisiä muutakin.
Ei kiitos. Mitä? Startup Repair. Vittu, meinaan ruveta vääntämään. Mikä USB se pitäisi olla? Pitääkö olla USB-korppuasema vai USB-sippi vai USB-CD vai? Mä otan aina USB-HD. Masina huutaa pää punaisena, eikö se armoa voi antaa? Missä järjestyksessä noin edes meni? Viitonen taisi olla joku paska. Tuo oli Norbrit, kun mä näisin tuolla kaverin tuoksoon, niin helvetin kuin evakulaatio kopiointi. Tuutun mä jakso. Install. Blue screen. Oi, se tuupi startin. Mä voin nyt refresh rate. Aito 60 Hz. Kato. Menee tämä puhelimen virkistystaajuuden kanssa yksi yhteen, niin se vääntää auringonlasku. Painetaan vaan upgrade. Te komputer, mitä visio tuota? Tietokone käynnistetty, käyttää Windows käynnistysmedia, poistaa käynnistysmedia ja restarttaa koneesi, että Windows voi käynnistyä normaalisti. Jaiks. Sitten odota. Sitähän pitää vääntää. Tyyne perkele. Lapin kulta on semmonen optimaalinen hintalaatusuhde. Ja sopivan paksua alumiinia. Anteeksi, mutta kissani tuhosi tölkki. Voi Jeesuksen takajalat, sinä ja sun Windowsan paskomin. Tähän tulee alkoholistiksi, kun riittää tähän hommia sana. Mä vihaan Windows 10 jo nyt. No ei nyt sen taas. Mulla oli tarkoitus asentaa tähän koneeseen 8.1, mutta se sitten jäi. Niin. Saattaa olla tuo putki näyttö jonkun verran kilon tai kaksi liian painava. Tuo ihan nämä pohjasannossysteemit. Mä löysin tuota niin yhden tuommoisen tassun lisää. Siellä nyt on takana, keskellä on yksi tuommoinen tasso ja näin. Sitten siellä on nurkissa semmoset paskaleat, mutta mikä vitu startup repair? Mä en oo painanut, saatana, mä painan siitä sulle startup repairin, perkele, vittu. Sitten mä apinan raivolla hakkaa F8 auringonlasku. Ei. Tästä ei tule kuule yhtään mitään. Kehtää näyttää jonkun Windows Vistan latausta.
Satana, jos mulla olisi se CD-asema ja mä tunkisin siihen Windows XP-levy ja formatoisin sillä satana paska pihalle. Ei, mutta vittu, siinähän mulla on vieressä Windows XP-asennusti. Ei, kiitos. Sitten ne painetaan siitä, että finish. Voi Max Tor, minkä äänen pääsit? Hei! Se saadana sammu ku... Mikäkin paska saatan. Aika mä haluaisin, mutta mäpä kokeilen tätä... Toimiiko mun näppäimistökäristys vielä? Ei. Mutta ei hyvä, kun laittaa vaan silleen, että kun näppiksestä painaa tietyt napit, niin kone lähtee käyntiin ja poistaa sitten käynnistysnapin tuota, niin johon kokonaan emolevyltä. Silloin vaikka, kun se on kuitenkin joku Jonne-Petteri, joka tietää vähän senkään enemmän, niin se saatana menee vaan ja tunkee vittu kräkkäyslevy koneeseen tai muistitikku, kun puhuttiin siltä ja saatana sun Windowsin salasanat on yhtä tyhjän kanssa, saatana, kun joku menee laittaa joku homopornoa sun työpäivän täyteen ja se nauraa sitten mahaansa, saatana. Mutta voi vitu perkele, kun tässä koneessa, kun... No ei minä ole vaihtanut tähän muuta kuin... Ihan pikkusen vaan tullut vaihdettua emolevyä ja... Mutta startup repair. Tää kai se sitten saatanaan vaikeimman kautta tehdä, kun tää perkeleen paska ei halua toimia. Väkistä ei halutaan korjata käynnistystä, mutta sitten saatana kuitenkaan tuota, niin ei ruveta vääntämään silleen niin kuin pitäisi. Sitten idiootti koneeni käskee vielä, kysyy vielä, että paina enikiitä, jotta mulla ei ole enikiin, mistä nappulaa mun koneessa säätää. Ei minun koneessa ole kuin yksi nappi, se tekee kaikkia muuta. Elämä alkaa bluescreenistä ja se loppuu bluescreeniin. Ei mun Jeesukseen hias muistitikko. Oi. Ui, kyllä Windows XP asentaa nopeasti. Mun pikku vuoden PC huutaa pää punaisen. Kun rossu tulettimesta tuo kaikki, se on semmoinen... Mä en tiedä, onko se enää... Tuliko siihen nyt tahanoihin jotakin vikaa vai... No, voi Jeesuksen takajalat! Mä saan tänään XP-täkään perkele, saa lähteä sen verran, että mä voisin kovaa formatoida. Ei perkele! Supparki lähtee lentoon. Nykyään voi jalakojahan pitää edes. Se pitäisikö mun... No ei perkele, mä en muuta halua niinku biossihin mennä. Kai se pitää vaan nostaa niitä voltteja vieläkin, kun mä oon nyt, mulla on nyt vakio, tai suunnilleen vakiovoltilla, että ne tuota niin kokeilin, mä pystyn jopa alivoltittamaan ja tää lähtee käyntiin, mutta kun gigabiteissä on vääntävä, mutta kevyesti epävakaa tuota niin virräsyt, niin mulla on se yhdellä pykälällä normaali, nyt mä otan 2 pykälää. Hardcore. Ja rossu kuumenee niin kuin pieni eläinsata. Ei ole avattua kotelaa minua. CPU 45 astetta. 70 asteessa rupeaa huutamaan. En mä tiedä, voisi kokeilla satana sitä
mitä tahanaa mä sinne laitoin? Laitoinko mä sinne varmeleet pasteja vai? Sen mä muistan, että mä paljon sitä sinne laitoin, kun siinä on tuon direct contact -teknologia, eli siinä on lämpöputket suoraan sinne kore, tai näin koreessa, mutta suoraan rossussa kiinni. Niin, nyt mä saatana taas kusin. Taas minä kusin. Lisää kaljaa naama. No se on justiin sama, että miten sä teet, kunhan sä nyt saisit edes tehtyä jotakin. Cannot repair. No miksi sä yrität sitä repairaa sitten, jos sä et pysty sitä repairaa? Eikö sä voi ottaa opikses yhdestä kerrasta? Mitä saatanaa se nyt? Enkö mä lyönyt tarpeeksi kovaa? Pitääks mun ottaa isompi hienosäätö? Lekaa saatanaa. Vai valitinko mä vaan väärän vaihtoehoajatuksessa? Ei oo kylkipeltikään professionaalisti kiinni. Epänätti. USP HD. Näkyykö tuosta heijastuksesta mitään? No mä just paljaisilmin ihteni eroton tuosta, mutta... Mille, miten sulle? Mä nyt keskityn sitä nappia painaa, että mä varmaan nyt painaa oikea käynnistysnappi. Apinan reuvaa piti laittaa henkeen mukaan. Nyt katsotaan, tuleeko taas vääntävistä vääntävintä. Mä voisinko vika olla luotettavassa muistitikussa? Mä en ole edes itse ostoa. Mä löysin tuo jostain joskus vuonna kivi ja keppi, tuo 2 gigan aittojen alkuperäinen tikku. Ajalta, jolloin se oli vielä paljon. Harmitten poistiin siitä, se oli semmoinen vääntävä lilan näkö. Se oli tuon näköinen, tuon Kingstonin 32 gigantikku toi. Mutta kyllä se 2 giganenkin vääntää auringonlasku. Nyt tuleeko blue screeni voi? No mikä vittu siinä nyt saatana voi olla? Adequate disk space. Kehtasitko sä nyt saatana tuhota mun kiintolevy jotenkin, vai pitääkö mun ruveta satanaan sen tunkeen jotakin Jeesuksen aikaista CD-asemaa ja Linuxin levyä sisään, että rupeaa vääntämään. Kyllä on aina yksi helvetti satana. Niinkin yksinkertainen asia kuin Windows ja asennus huomenna. Niin, vikkaa. Pitääks mun Laittaa satana tuo tonne jotenkin vääntävästi, että se vääntää se auringonlasku. Jos joku kysyy, että miksei mulla ole tuossa tuo paikassa asemaa, niin se on siksi, että kun siellä takana ei ole tilaa, se on justiin sen verran, että mä saan tuuletin säinpaneeliin. Painaako tuo kuinka paljon? Jos tuo näyttö
Mä en tiedä kuinka paljon siellä on väliä tuo näytön ja prosessori sille välillä, mutta no. Jos ei muuta, niin leviääpä piittahanat optimaalisesti, kun 30 kiloa läskiä painaa sitä maata vasta. Onko tää nyt vaan, että mun pieni puukone on mennyt epävakaaksi ihteestä? Pitää varmaan vielä se on vasta 2 kertaa ukkonen siihen lyönyt ja kerran on kaikkiko täällä pitää nykyään hiirellä tehdä? Custom. Tribe 1. Partition 2. Pantas delete. Noin. System reservet delete. Kyllä. Unallocated space. Uusi. Osio. Sitten. Voisiko se nyt? Vai pitääkö se vielä formatoja vai? Ei saatana. Rupeeko se vääntämään? Oi vittu se keuli, saatana. Tyhjä käy niiltä piikillä ja apinarilla ja voi olla kuperkeikalla ja sitten menoksi. Hyvin lumi ja tarkennus pysyy. Dolppi humeta, eri hyväksy. Tuo 8-gigainen tikku, mulla on sitä videokin, sen piti tinata ja vaihtaa tuo liiti sitten. Voisi heivata kyllä tuo sähköteipi helvettiin ja liimata sen tuohon kuoreensa kiinni. Tai sitten vaan käyttää sitä hyvin, se kestää, kunhan sitä ei väänny. Jos sä tunget tommosen tikun vaan taskuhus ja kerran istut, niin se käy niinku iPhone 6. Oi oi, tää on kuule pitäjän mielenkiintoisin video, saatana. Jonkun säälittävän YouTube-luuserinkin naaman kuvaaminen 5 sentin päästä on mielenkiintoisempaa kuin kahtos johonkin syylästä ja luomista naamaan. Jätkä puhuu jostain perkelee Jeesuksen kanssa kiinnostavasta asiasta. Olisi siellä pulsen matsikin kesken. Se on koko yön ollut pause päällä ja käynnissä. On kuule hyvin toiminut Mad Cats. Oho jäi. Mad Cats on vääntänyt. Ja koneenkin vesijäihu on vääntänyt. Ei ole vielä ainakaan vuotanut. Mitata onko hetelmillä optimaalinen kasvulämpötila 26 astetta. Ei ole lämmintä kaljaa, tämä absoluuttisen viileä. Se on kuule viileänä sanontille. En se ole viileämpää, kun tuo mun konehen poistui. Minkäs lämpöstä tämä kone puhaltelee? Näkyisikö se? Ei. Oi, oi, oi. Eli solakin on tuommoista vähän isommille korpuille tarkoitettua asemaa, niin olisi erittäin kiitollinen. Saisi niin kutsutun oikean Windowsin vääntämään.
semmoisen, millä tekisikin jotain. Ja isaväyläistä näytönohjaajia tarvisi, jos DJ Putelle terveisiä, jos sulta löytyy sieltä sun kokoelmista semmonen isaväyläinen. Te, jotka ette tiedä isaväylää saloja, niin saatana pitää siivota tää kämppä jossain vaiheessa. ISA, ISA. Perkele. Isaväylä on tämä. Tai toisen sanoen tommonen pitkä musta väylä. Tämä voisi olla tämä lyhyväkin. Tämäkin on semmoinen, että tämä on 8 pittin ja sitten kun siihen lisätään vielä tämä pikkuosa, siitä tulee yhteensä 16 pittin. Tässä näyttiksessä ei ole mitään muuta vikaa, kun siinä on toinen biospiiri paskana, kun silloin kun mä olin iässä Jonne ja Petteri, niin mä saatana ruuvimessa ja väänsin tuo irti ja tungin väärinpäin takaisin ja painoin virran päälle ja se sanoi, että boks ja kapum. Tässä ei lue edes mitään tarkkaa mallia muuta kuin, että Video 7. Mä löysin tähän biossinkin. Mä yritin flässätä tähän aikoina niin biossia, mutta se ei toiminut, kun siellä on mennyt informaatiopinnit ja volttipinnit on ollut joskus väärissä paikoissa, niin se on kärtsännyt tää toinen piiri. En muista, että kumpi piiri se oli, mutta mun mielestä se oli tämän puolimmainen. Sehän olisi, jos vaan vaihtaa, tai jos löytää jostakin justiinsa samanlaisen näyttiksen, niin vaihtaan. Joo, pitäisi jossain vaiheessa tuo TNT1 ja sitten tuossa välissä tuo näyttis, niin siellä taitaa olla TNT2. Niin ruvetaan niitä räiskaamaan, lyön niihin kevyt volttimodia. Kevyyttä volttimodia ja sitten gelliä. Puheleeko tämä mitään? Oi oi, se on jo SSD:lle asti murtautunut NASA-vakoilussovellus, satan. Ikinä. Äläkää ikinä otakko ensimmäistä vaihtoehtoa. Kakkonen on ykkönen. You've connected to a network. Mäpä teen toisen video siitä ja mä laitan sille viisahan nimen. Niin siitä voi olla jotakin hyötyäkin jollekin. Tämä video tähän asti on ollut tämmöistä haistapaska meininkiä, joka ei kiinnosta muita kuin se, jotakin random losereita. Niin.